Ja toi on sitten... Joo, olisi kannattanut tulla tuolta, missä tiitos. Onks tää on niinku... Paitsi että hitto, se näyttää liukkaa. Tai tollaan kun menee, niin tollaan just. Noin, ei tästä kyllä pääsi sinne. Älä, ei noin! Ei noin! Matkalla ton GoPron kautta, niin ehkä se sitten... Sit. Jotain on muuttunut. Jaha. Ei mitään. Vähän on rapakkoa. Toi on ainakin tullut. Voi! Snakeille päin, tsekkaamaan. Uit, mitä, mikä vinkku? Mikä vinkku? Wow! Mitenkä? Mikäs kivi siellä? En tiedä mihinkä kiveen osui äsken eturengas, mutta... Sitten menoksi! Oho, tulikin vasemmalle! Joo. En mä suunnut tänne kääntyä jo. Okei. Tässä on blind droppi. Niin, juu. Tää on niinku sillain, siis joo, niin, metsin oloinen niinku lähestyessä, mutta... Menee vaan laiturin mukaan, niin kyllä se menee sitten. Joo. Joo, olisi kannattanut tulla tuolta, missä tiitos. Niin tää on niinku... Paitsi, että hitto, se näyttää liukkaa. Hitto, se näyttää liukkaa tätä. Tai tollaan kun menee, niin tollaan just. Noin, ei tästä kyllä pääsi sinne, vai pääsi? Pääsee, pääsee. Voi vitalis. Älä, ei noin! Ei noin! Everything's okay. Joo. Onneksi oli loivaa alamäkeä siihen. Minkälainen toi reuna tossa on? Ai se niin paha ollut toi, millä se näytti tuolta ylhäältä. UTB ja silta. Siitä vaan.
mun edes mennä pitkä. Ei. Jaa, se oli tommonen. Joo, se oli toi. Hei, ota stoppilä. Mä oon nähnyt muutaman videon siitä, kun ne jättää tohon lauroille, niin se lyö aika lujaa takaisin. Joo. Mitenkäs se nyt meni? Oota joo, tästä. Ja tossa on droppi alla. Voi! Aika myös se on. Voi! Oho, töyttyä töyttyä. Hybridi. Mihinkä kura kohtaan oikein tuli? Oli tää, juu, tää oli tää. Niin tää oli toi! Voi, kato! Ei tosta.
puoli irti. Voi huurut, okei. Okay. Ei paljon nää, mutta kaikki siitä. Mitä? On se oikee? Juu juu. Ja miksei tosta me ei ymmärrä. Okei. Okay. Ui hitto, missä on. No. On sekin. Hyvä.